Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Paljon kiitoksia taas katsojapalautteesta, sitä on tullut runsain määrin. Ja tänään käydään itse asiassa yksi indikaattori läpi tuolta teknisen analyysin puolelta palautteen perusteella. Tervetuloa taas Trades Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime jakson jälkeen markkina on oikeastaan vaan jatkanut valumistaan alaspäin. Et sitä edellinen jaksohan oli sellainen positiivinen ja mullakin oli vihreätä paitaa päällä ja niin kuin läppänä olikin just se, että varmaan todennäköisesti nyt tästä tullaankin sitä alaspäin. Tässä on viimeiset 2 viikkoa oikeastaan tultukin alaspäin. Toki viime jaksossa kun spekuloitiin sitä, että voisiko siinä olla sitten semmoista käänteistä head and shoulders -kuviota ja voisiko tämä nyt olla vaan taas sitten tämmöinen korkeampi pohja, mistä jatkettaisiin nousua. Et edelleenhän kortit on vähän niin kuin auki sen suhteen. Joo, markkina menee aalloissa ylös ja alas ja periaatteessa nyt kysymys on se, että ollaanko siinä aallon pohjalla kääntymässä takaisin nousuun vai onko markkina tosiaankin kääntymässä jälleen laskutrendiin, niin kuin toi alkuvuosi lasketeltiin. Saatiin toi tosi vahva nousu tuossa maaliskuun aikana, mutta nyt on niin kuin iso kysymysmerkki markkinan suunnan suhteen, että mikä on se seuraava iso suunta. Mennään suoraan katsomaan graafeja ja koitetaan vetää jotain johtopäätöksiä niistä. Eli missä pörssi menee tällä hetkellä? No, se tosiaan käväsi tuossa 200 liukuvan päällä ja silloin kaikki näytti itse asiassa aika hyvältäkin teknisesti ottaen, mutta sen jälkeen tosiaan viimeiset pari viikkoa tultu alaspäin, niin nyt jälleen kerran ollaan kaikkien liukuvien alapuolella. Se ei teknisesti ottaen ole mikään hirveän hyvä merkki ja ylipäätään niin toi näyttää vähän huonolta suoraan sanottuna ainakin mun silmään, vaikka me silloin 2 viikkoa sitten olinkin hyvin positiivinen, mutta just siitä syystä, että silloin oltiinkin liukuvien keskiarvojen päällä, toisin kuin nyt. Joo, lähtökohtaisesti omakin näkemys tolleen niin kuin vähän isommassa kuvassa on se, että mentäisiin vielä pikkasen ylöspäin tai ainakin heiluttaisiin tässä niin kuin sivuttain tässä markkinassa, että ei lähdettäisi vielä alaspäin. Mutta on toki valmis vaihtamaan mielipidettä, jos hinta näin pakottaa tekemään. Et toistaiseksi ollaan vielä hyvin tässä niin kuin Fibonacciin ostoalueella, eli näiden 3 Fibonacci-tason oikeastaan keskellä tällä hetkellä. Ollaan just tuossa 50% korjaustasolla. Ei olla hirveästi oikeastaan niin kuin viime jakson kuvauksen jälkeen liikuttu mihinkään. Ollaan menty edes takaisin tässä. Eli tässä on periaatteessa vielä niin kuin hyvä mahdollisuus siihen, että mennään ylöspäin. Annan sille vähän isomman todennäköisyyden tällä hetkellä. Mutta mikä saisi mut vaihtamaan mielipidettä on se, jos valutaan tänne 61,8% korjaustason alapuolelle. Silloin ollaan jo selkeästi niin kuin kaikkien liukuvien alapuolella ja selkeästi laskettu niin paljon, että se alkaa muistuttaa enemmän jo sit laskutrendiä kuin nousutrendiä. Tässä on vielä mahdollisuus tässä seuraavan 2 viikon aikana, että käännetään näitä tasoita ylöspäin, mutta on nopeasti kyllä valmis vaihtamaan mielipidettä, jos osoittautuu, että mennäänkin alaspäin. Oikeastaan vedin tuommoisen tason, että jos lasketaan tämän 4280 alapuolelle, niin sen alapuolella on enemmän shorttina ja sen yläpuolella on enemmän longina, eli näin yksinkertaisesti periaatteessa. Jos vielä katsoo tätä niin kuin isompaa kuvaa ja sitä, mistä ollaan puhuttu parissa jaksossa, että mikä tämä 200 liukuvan keskiarvon suunta on tällä hetkellä. Ja otetaan oikeastaan kaikki muut tästä graafilta pois. Ja jätetään pelkästään tämä 200 tähän. Eli tämä kertoo oikeastaan sen, että on vielä pikkasen nouseva tämä 200 liukuva keskiarvo tässä päivägraafilla. Ja siinä mielessä se on niin kuin enemmän positiivinen kuin negatiivinen signaali. Mutta mitä pidempään me pysytään sen 200 alapuolella, niin se alkaa kääntymään pikkuhiljaa sitten alaspäin kyllä. Et sen jälkeen toi niin kun koko markkinan kuva myös isommassa kuvassa muuttuu selkeästi negatiivisemmaksi. Ja sen jälkeen voi olla, että ollaan valumassa niin kuin oikeasti pitkäaikaisempaankin laskutrendiin. Ja tämä on se toinen esimerkki, mitä näytin tuossa muutama jakso sitten kanssa, että jos 2007, kun markkina oikeasti lähti tähän pitkäkestoiseen karhumarkkinaan, joka kesti 1,5 vuotta, niin tässä näkee, että eka tuossa heilutaan tuon 200 molemmin puolin, mutta sitten siinä vaiheessa, kun se 200 liukuva keskiarvo kääntyy oikeasti alaspäin, niin sen jälkeen niin kuin nähdään, mitä tuolla markkinoilla tapahtuu. Ja nyt kovinkin niin kuin tarkalla silmällä seuraan, jos tämmöinen samanlainen tilanne tulee eteen, niin tässä voi oikeasti olla niin kuin kovia aikoja edessä tuolla osakemarkkinoilla. Mutta tämä ei ole vielä kirkossa kuulutettu, ja näin tulisi käymään, että
vasta siinä vaiheessa, kun tosiaankin toi 200 kääntyy alaspäin ja niin kuin markkina ei hinnan kautta korjaa takaisin enää sen yläpuolella, niin sen jälkeen voi odottaa oikeasti näitä isompiakin laskuja. Et tosiaan ne kaikista isoimmat laskut tapahtuu aina vasta kun ollaan sen 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Ja nyt tietysti riski on koko ajan nousussa, että ollaan potentiaalisesti siirtymässä karhumarkkinaan. Me kun seurataan täällä SP500 ja Nasdaqia aika tarkasti täällä Tradesclubin puolella, niin Nasdaqhan nyt näistä kahdesta isosta jenkki-indeksistä on ollut se heikompi. Ja siellä toi 200 liukuva, niin se on jo pidemmän aikaa ollut tällainen niin kuin vaakaliidossa ja ehkä jopa kääntymässä pikkuhiljaa alaspäin. Joo, täältä on ihan selkeästi niin kuin heikompi tämä tilanne teknisesti tarkasteltuna. Ja täällä ei tosiaan koskaan päästy oikeastaan ton yli edes tuossa niin kuin maaliskuun vahvassa nousussa. Ja tällä hetkellä, mikä tuolla markkinalla niin kun on kaikista heikoimpia sektoreita, on justiinsa teknologia ja oikeastaan myös pankit. Eli ne kaksi oikeastaan isointa sektoria, ne on muutenkin isoimmilla painolla tuolla SP500 puolella, niin ne vetää markkinaa pikkasen alaspäin. Et mikä tässä onkin mielenkiintoista on se, että jos katsotaan tämmöistä ETF:ää, jossa kaikki nämä SP500-yhtiöt on saman suuruisin painoin. Eli jokaisen paino on 0,2% siinä ETF:ssä, ei olla siis markkina-arvopainotetusti, kuten SP oikeasti koostuu. Niin tämä ei ole yhtään niin heikon näköinen kuin tuo indeksi kokonaisuudessa. Että tästä nähdään, että justiinsa noi teknologiayhtiöt, joka on se kaikista suuri sektori siellä SP500 puolella, niin se on vetänyt niin kuin SP500kin alaspäin. Että jotta toi markkina kääntyisi vahvempaan ja pitkäkestoisempaan laskutrendiin, niin pitäisi nähdä heikkoutta myös niin kuin näistä muilta sektoreilta ja laajemmin nähdä laskua tuolla niin kuin yhtiöiden puolella. Et selkeästi näkee, että ne pienemmät sektorit ja esimerkiksi niin kuin energiayhtiöt, hyödykeyhtiöt, raaka-aine, materiaaliyhtiöt, tämän tyyppiset niin kuin on performannut viime aikoina aika hyvin. Eli nehän on vahvassa nousutrendissä ja suurin osa niin kuin kaikkien aikojen huippuissa johtuen siitä, että minkälainen niin kuin nousu tuon raaka-aineiden puolella on nähty. Et siinä mielessä, kun katsoo niin kuin tätä kautta pinnan alle näitä niin kuin suurimpia yhtiöitä SP500 puolella, niin nämä ei välttämättä ole teknisesti vielä niin heikon näköisiä. Tämä ei selkeästikään vielä kerro semmoista niin kuin laajamittaisemmasta heikkoudesta tuolla niin kuin, koko niin kuin markkinan kannalta. Inflaation luvut jaksaa yllättää kerta toisensa jälkeen, eli kun täällä silloin kauhisteltiin joskus sitä 5% inflaatiota Jenkeissä, sitten tulikin 6%, sitten oli jo 7%, nyt se on jo 8,5%. Jatkuuko tämä ihan loputtomiin? No joo, tämä on kyllä niin kuin yllättänyt varmaan kaikki. Toki nyt tiedetään taustalla olevia syitä, että mitkä on johtanut tähän viimeaikaiseen kovaan niin kuin inflaation ryöpsähdykseen, mikä ollaan nähty. Mutta niin kuin rajuja lukuja, semmoisia lukuja, mitä oikeastaan meidän elinaikana ei koskaan aikaisemmin nähty. Ja tämä alkaa oikeasti niin kuin tuntumaan varmaan niin kuin jokaisen lompakossa, että hinnat oikeasti nousee ihan älytöntä tahtia. Ja toi 8,5 tuntuu kovalta, mutta jos katsoo vielä tänne näitä tiettyjä alakategorioita, niin kuinka paljon vuoden aikana erityyppiset hyödykkeet ja tavarat on noussut. Jos katsoo vaikka noita polttoöljyä, polttonesteitä, niin puhutaan yli 50% hinnan nousuista vuoden takaiseen verrattuna. Ja tuolla tuommoiset muutkin kulutusryhmät, niin kuin vaikka huonekalut on noussut selkeästi yli 15%. Ja niin kuin rajuja hinnannousuja nähdään niin kuin, oikeastaan joka kategoriassa tällä hetkellä. Ja mikä on aika huolestuttavaa, niin tämmöisten niin kuin välttämättömyyserien inflaatio on niin kuin karkaamassa kanssa käsistä. Että jos katsoo tämmöistä ruokahintaindeksiä, niin toi kasvutahti, mikä nähtiin tuossa maaliskuussa, oli nopeinta ikinä. Ja katsoo käyrän kulmakerrointa, niin tämä on aika hurjaa tämä ruokainflaatio tällä hetkellä. Ja oikeastaan semmoista, mitä ei olla koskaan aikaisemmin nähty ainakaan tässä niin kuin moneen vuosikymmeneen. Et siinä mielessä, kun miettii, että kehen tämä inflaatio pahiten osuu, niin se ehkä osuu niin kuin niihin matalampituloisiin ihmisiin, joilla menee niin kuin suurin osa palkasta suoraan kulutukseen. Ja tosiaan tämä niin kuin välttämättömyyserien inflaatio on ollut tosi kovaa, että jos katsotaan polttoaineita, lämmitystä, asumista ja ruokaa. Että Jenkeissä tämmöisten erien inflaatio on kiihdyttänyt noin 10%. Euroalueella se on itse vielä korkeampaa, eli noin 12%.
Toi vuokralukema, mitä käytetään tuolla Jenkkien inflaatiomittaristossa, niin se ei anna ihan oikeaa kuvaa siitä, että mikä se vuokrien oikea kasvutahti on. Jos katsotaan todellisempaa lukemaa, niin se on huomattavasti vielä korkeampaa. Eli jos vaihdetaan tuommoiseen Zillow-vuokraindeksiin, tuo Jenkkien kuluttajahintaindeksissä oleva luku, niin toi pomppaa itse asiassa toi välttämättömyyserien inflaatio 16,9%. Eli tosiaankin tällä hetkellä tuntuu siellä kukkaron pohjalla se inflaatio vähentää oikeasti tällä hetkellä myös kulutusmahdollisuuksia, kun katsotaan palkkakehitystä, joka on inflaatio korjattu. Ja nähdään tuossa tuo niinku trendin mukainen kasvu ja nähdään, mitä koronan aikana tapahtui. Ihmisille jäi paljon enemmän rahaa käyttöön. Tämä on Jenkeistä tämä data, johtuen muun muassa noista kaikista stimulus-checkeistä ja muusta. Mutta nyt ollaan tiputtu niin kuin tämän trendin alle. Eli tällä hetkellä ne kulutusmahdollisuudet tosiaankin pienenee. Ja tämä näkyy pienellä viiveellä sitten varmasti tuolla yrityksen liikevaihdossa ja tuloksessa. Ja tämä tosiaankin on johtanut siihen, tämä nopea inflaatio, että tämä kuluttajaluottamus on tällä hetkellä aivan pohjamudissa. Eli jos katsoo missä ollaan, niin ollaan alempana kuin tuossa koronadipissä. Ja yleensä tämmöiset näin matalat kuluttajaluottamuslukemat on oikeastaan korreloinut noiden taantumien kanssa. Että jos näkyy harmaalla noi ajankohdat, kun ollaan oltu taantumassa ja oikeastaan niin kun koskaan kun ollaan oltu näin alhaalla, niin ei olla vältytty siltä, että oltaisiin valottu myös taantumaan. Eli käytännössä nyt kun osakemarkkinat tosiaan vuodenvaihteesta asti lasketeleet alaspäin, niin nekin on alkanut jo vähän niin kuin ennakoimaan tätä tilannetta, että mentäisiin siihen taantumaan, koska sitten taas lähtökohtaisesti taantuma ei ole hirveän hyvä tilanne osakemarkkinoille, niin nyt sitten kun ollaan laskettu, ja ainakaan tällä hetkellä ei ole mitään semmoisia helpotuksen merkkejä niin kuin minkään tämän makrodatan suhteen, niin voisi olettaa, että osakemarkkinatkin laskisi vielä ainakin sen aikaa, ennen kuin ne alkaisi taas hinnoittelemaan niitä parempia aikoja. Joo, kyllä toi makrokuva alkaa kääntymään tosi mustan näköiseksi. Ollaan puhuttu niistä tekijöistä, että yleensä tässä vaiheessa sykliä, kun keskuspankit alkaa kiristämään, niin yleensä osakemarkkinoilla jatketaan vielä ylöspäin. Mutta onko tällä kertaa sitten niin, että keskuspankit on niin myöhässä sen kiristämisen kanssa, että se kiristäminen olisi pitänyt aloittaa jo aikaisemmin. Ja ikään kuin sen takia tämä näyttää siltä, että oltaisiin vielä semmoisessa vaiheessa sykliä, kun voitaisiin mennä ylöspäin. Mutta todellisuudessa, kun katsoo taloutta ja mitä siellä tapahtuu, niin se hidastuminen vaikuttaa olevan tällä hetkellä niin nopeata. Ja samaan aikaan keskuspankki joutuu tähän hidastuvaan talouskasvuun kiristämään rahapolitiikkaa tosi nopeasti inflaation takia, niin se on niin kuin tosi huono asia sekä taloudelle että osakemarkkinoille niin kuin yhtä aikaa. Toki myös niin kuin jos katsoo esimerkiksi tätä sentimenttiä, mikä niin kuin kuluttajilla on fiilis tällä hetkellä tuosta taloudesta, mutta myös siitä, että mikä yksityissijoittajilla on fiilis tuosta osakemarkkinoiden kehityksestä, niin täällä valuttiin itse asiassa tässä viikkokyselyssä semmoisiin lukemiin härkien osalta, että ei olla 30 vuoteen oltu noin matalissa lukemissa kuin 15,8% niiden sijoittajien osalta, jotka odottaa, että osakemarkkinat nousee seuraavan 6 kuukauden aikana. Et siinä mielessä tämä on niin kuin äärimmäinen tämä sentimentti niin kuin karhumaisessa mielessä. Ja sitten tämä on niin kuin jossain määrin kontraindikaattori, mutta toki kyllä on nähty tuolla historiassa, että välillä tämmöinen niin kuin äärimmäisen negatiivinenkin sentimentti voi jatkuu pitkään. Et siinä mielessä markkinat voi tästäkin huolimatta jatkaa laskuun, mutta on vaan niin tosi poikkeuksellista nähdä, että nähdään tämmöisiä lukemia, että oikein kukaan ei usko, että markkinat menee ylöspäin seuraavan 6 kuukauden aikana. Et sen takia yleensä mä oon sillä niin kuin toisella puolella, kun näkee näin äärimmäisiä sentimenttilukemia, että yleensä markkinat tykkää mennä siihen suuntaan, mihin se mahdollisimman pieni osa ihmisiä uskoo, että ne on menossa. Että muutenhan taisi liian helppoa tämä sijoittaminen. Näitä karhumaisia fiiliksiä on ollut markkinoilla jo parin kuukauden ajan ja ollaan sitäkin mietitty, että onko nyt just se hyvä aika ostaa, koska yleensä silloin kun verivirtaa markkinoilla on se paras aika ostaa, mutta toisaalta kun miettii, niin nyt ei oikeastaan verivirtaa markkinoilla, kun SP500 on tullut, mitä se on tullut, vajaa 10 pinnaa alas, että sitä ei ehkä sillain verenvirtaamiseksi voi kutsua, mutta jengi harmittaa kumminkin se pienikin lasku, kun on totuttu näihin isoihin nousuihin. Että totta kai nyt sitten, kun niin kuin sanoit, niin tämä kontrahomma, eli kun härkiä on tosi vähän, niin varmaan ainakin alkaa olemaan hyvä hetki pikkuhiljaa hajauttamaan niin kuin ajallisesti näitä ostoja. Että tästä eteenpäin, niin onko se nyt sitten viikon välein, kuukauden välein vai miten, mutta rupeaa pikkuhiljaa rakentaa niitä positioita.
Joo, kokonaisuuteen markkinaosalta voi sanoa, että voi olla, että tullaan näkemään isompaakin laskua, mutta tietysti tässä korostuu se yhtiövalinta sitten, että mitä yhtiöitä valitsee sieltä. Et toki tiedetään, mistä ollaan paljon puhuttu, teknologiayhtiöt. Siellä on niin kuin joukko yhtiöitä, jotka on laskenut jo sen 60, 70, 80%. Sieltä varmaan niin kuin löytyy hyviä yhtiöitä, joista osa on ehkä saattanut jo pohjata, mutta niin kuin kokonaisuutena voi sanoa, että kyllä tuolla markkinalla on enemmänkin laskuvaraa, jos valutaan tai pysytään tuon 200 liukuvan keskiarvon alapuolella, lähdetään oikeasti niin kuin, ainakin lyhytkestoiseen tai keskipitkään karhumarkkinaan, niin kyllä tuossa voidaan mennä alas niin kuin kovaakin vielä, mutta aina löytyy hyviä yhtiöitä, jotka jatkaa suorittamista semmoisessa vaikeammassakin ympäristössä. Et nyt meillä on tuloskausi alkamassa ja taas nähdään, että miten yhtiöt on selvinnyt, ja tällä viikolla alkaa jo nämä isoimmat FAANG-yhtiöt raportoimaan. Eli tänään tiistaina tulee Netflixiltä ja IBM esimerkiksi tuloksia, huomenna tulee Teslalta ja muutkin isot yhtiöt raportoi tässä oikeastaan seuraavan viikon sisällä suurin osa. Että noilta isommilta pankeilta saatiin jo tuloksia, ja siellä nähtiin itse asiassa tuloksen osalta laskua viime vuodesta. Ja nyt nähdään niin kuin kova vertailukausi tuolla, niin kuin mihin verrataan viime vuoden ensimmäinen kvartaali, niin ei ole enää niin helppoa ylittää edestä viime vuoden tulosta. Ja tullaan näkemään varmaan niin kuin huomattavasti enemmän tämmöisiä tulospettymyksiäkin tällä tuloskaudella, kuin mihin ollaan totuttu viime tuloskausien aikana, kun se tuloskasvu on ollut niin hurjan kovaa. Mehän viime vuoden puolella jo mietittiin sitä, että nyt kun tämä vertailukausi tulee olemaan kova, niin sen ei periaatteessa pitäisi tulla markkinoillekaan yllätyksenä, koska kyllähän meillä niin kuin oli tiedossa se, että nyt kun meillä oli niitä niin kuin 50, jopa 100 pinnan kasvulukuja viime vuonna, koska sitten oli se korona edellisenä vuonna, niin nyt sitten se koko ajan vaikeutuu se tuloksen kasvattaminen, koska edellinen vertailukausi on ollut kova, niin sen ei periaatteessa pitäisi tulla yllätyksenä markkinoille, mutta miten hinta tulee nyt oikeasti käyttäytymään, että onko se jonkin sortin yllätys ensinnäkin, ja vaikka ei olisikaan, niin mihin suuntaan se hinta lähtee, että kandeeko meidän olla longina vai shorttina? Just näin. Ja nyt mielenkiintoista on tosiaankin kuulla taas niin kuin yhtiöiden kommentteja tästä loppuvuodesta, koska heillä on monella tiedossa jo se, että miten tämä inflaatiopaine tulee osumaan sinne omaan bisnekseen. Sieltä voi tulla niin kuin negatiivisia yllätyksiä myös sitä kautta, ei pelkästään niin kuin taaksepäin katsoa, että mikä se tulos oli ykköskvartaalilla, vaan jos mietitään eteenpäin katsovaa tulosta, niin se voi olla toinen, joka vähän niin kuin sijoittajien kovia odotuksia saattaa pettää, että jos yhtiöt alkaa varoittelemaan siitä, että nyt muuten oikeasti niin kuin tuntuu tuo inflaatio niin kovaa ja kaikki muu, mitä tapahtuu tällä hetkellä maailmalla, niin vaikuttaa siihen niin kuin tulevaisuuden tulokseen kanssa. Mutta jäämme seuraamaan mielenkiinnolla nyt, että mitä kuullaan. Että tosiaan noissa niin kuin isojen pankkien osalta saatiin jo huonoja uutisia. Ja jos katsoo pankki-indeksiä, että miten nuo pankit on performoinut tässä viimeisen parin kuukauden aikana, niin markkina on kyllä sen verran viisas ollut, että itse asiassa niin kuin tämmöinen isompikin pankki-indeksi on tullut alas 20% tässä niin kuin ihan muutaman kuukauden aikana. Että selkeästi niin kuin diskontattiin niin kuin tämmöistä huonompaa tulosta jo valmiiksi. Ja tässä on niin kuin mielenkiintoinen pointti, että vaikka korot on ollut tosi kovassa nousussa, minkä periaatteessa pitäisi olla hyvä uutinen pankeille, niin pankit on tästäkin huolimatta ollut niin kuin aika pahannäköisessä laskussa. Ja moni niistä yhtiöistä on valunut selkeästi 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle niin pitkälle jo, että voi sanoa, että siellä ollaan niin kuin selkeässä laskutrendissä. Sitten teknisen analyysin pariin. Meille on tullut paljon palautetta, että pitäisi käydä enemmän näitä indikaattoreita läpi. Ja nyt täällä oli pyyntö, että käytäisiin semmoinen indikaattori läpi kuin MACD. Meillähän on tuolla Nordnet Suomen YouTube-kanavalla tällainen teknisen analyysin videosarja. Siinä on käyty tarkemmin myös läpi ja itse asiassa vähän pidemmän kaavan mukaan kaiken näköisiä indikaattoreita. Sillä on meidän Joonas Nurmi ja Ville Aro kertomassa asioista. Mutta kertausopintoja äiti. Otetaan nyt MACD-käsittelyyn tässä Traders Clubin puolellakin. Niin Jukka, mitäs meidän pitää tietää MACDstä? Joo, tosiaankin näitä tulee vähemmän käytyä läpi osittain sen takia, että meitä löytyy hyvä sarja siihen, missä nämä käydään, mutta käydään pikkasen sitä mun niin kuin ajatusmaailmaa näiden indikaattoreiden takana tässä samalla läpi. Mutta otetaan lyhyt kertaus siihen, että mikä tämä MACD on, eli periaatteessa se kertoo hinnan muutoksen vahvuudesta, suunnasta, momentumista ja kestosta. Eli käytännössä tämmöinen indikaattori, joka antaa osta- ja myyssignaaleja. Eli suurin huomio tässä kiinnittyy noihin kahteen linjaan, eli tuohon siniseen linjaan, joka on MACD-linja, ja sitten meillä on signaalilinja, joka on tämä oranssi linja tässä. Eli käytännössä aina kun tämä MACD-linja ylittää
tai alittaa tämän signaalilinjan, niin saadaan joko osto- tai myyntisignaali. Silloin kun tullaan alhaalta ja ylitetään signaalilinja, se on ostosignaali. Ja sitten kun tullaan ylhäältä päin alaspäin, niin saadaan myyntisignaali. Täällä taustalla taas on niin sanottu histogrammi, eli tämä kertoo oikeastaan sen, että mikä tämä näiden linjojen erotus on sillä hetkellä, ja se kertoo siitä momentumista. Eli käytännössä mitä korkeampi palkki, niistä vahvempi momentum sillä hetkellä markkinalla on. Ja tämä MACD, kuten RSI ja kaikki tämän tyyppiset indikaattorit, on niin sanottuja seuraavia indikaattoreita, että käytännössä ne kertoo siitä, että mitä hinta markkinalla on jo tehnyt. Ja kaikki tämän indikaattorin liikkeet perustuu siihen, että mitä hinta on jo tehnyt. Et siinä mielessä kaikki, mitä tämä indikaattori tekee, niin ikään kuin laahaa perässä sitä, mitä on markkinoilla jo tapahtunut. Ja tämä on oikeastaan niin kuin yksi syy, että minkä takia mä en hirveästi käytä tämän tyyppisiä indikaattoreita, vaan mä ennemminkin käytän tommosia trendi-indikaattoreita, kuten nämä liukuvat keskiarvot. Itse olen kokenut, että tämän tyyppistä indikaattorista ei välttämättä saa niin paljon apua, koska nämä antaa osittain signaaleja pikkasen myöhässä, ja osittain nämä antaa edestakaisia signaaleita tosi paljon. Et jos katsoo vaikka tuohon niinku, ruudun vasempaan reunaan, niin nähdään, että saadaan niinku osto- ja myyntisignaaleita koko ajan edestakaisin. Ja silloin kun saadaan tuommoisia edestakaisia signaaleita, niin tapahtuu yleensä niin, että kun hetken aikaa ollaan menty alaspäin, saadaan myyntisignaali, kun markkina oikeastaan jo kääntyykin ylöspäin, ja sitten hetki sen jälkeen saadaan taas ostosignaali. Et periaatteessa ei hirveän hyviä signaaleita, ja tässä on niinku hauska myös kokeilla näitä, jos haluaa itse testailla vaikka tuolla TradingView puolella, minne voi suoraan asettaa tämmöisiä niinku strategioita testiin, että miten tämä toimisi niinku tosielämässä, jos otetaan satoja tai tuhansia tradeja pelkästään käyttäen tätä yhtä indikaattoria ikään kuin strategiana. Niin mä testasin tässä, että mitä tapahtuu 1461 treidin jälkeen, niin ollaan pikkasen tappiolla, kun otetaan vaan koko ajan joko longisignaali tai shortisignaali. Eli käytännössä ollaan koko ajan markkinalla sen mukaan, että mitä se MACD sillä hetkellä kertoo. Ja kuten tuossa kuvassa tai graafissa näkyykin, että tuossa saadaan tosi paljon välillä signaaleita edestakaisin, osta myy, ja välillä saadaan tietysti taas niin kuin hyviä oikea-aikaisia signaaleita, kuten täällä vaikka tämä ostopaikka, seuraava myyntipaikka. Välillä nämä osuu niin kuin todella hyvin, mutta sitten taas välillä ollaan koko ajan vähän auttamattomasti myöhässä ja longataan siinä vaiheessa, kun markkina onkin just kääntymässä alaspäin ja toisinpäin. Mitä tästä nyt päällisin puolin näkee, niin tämä MACD toimii oikeastaan silloin, kun ollaan jonkun vahvan liikkeen alussa. Eli nyt jos katsoo tätä graafia, nyt oli ihan vasemmassa laidassa, niin siellä kun mennään tuolla pikkuhiljaa ylöspäin, niin siellä tulee just näitä edestakaisia signaaleja, eikä oikeastaan voida tehdä minkäännäköistä tuottoakaan sen suhteen. Mutta sitten kun päästään tähän ekaan kunnon nousuun, mikä tulee, niin siinähän tämä ostosignaali on toiminut ihan hyvin. Kun taas sitten täällä päällä, niin kun on tullut tämä vahva liike, itse asiassa tuossa tulee ensimmäinen vahvempi liike alaspäin, tuossa tulee seuraava vahva liike alaspäin, ja sitten taas kun täällä tulee taas vahva liike ylöspäin, niin silloin se on toiminut. Että se ehkä yksinään ei toimi ihan niin hyvin, että sä et voi periaatteessa vaan pelkästään tätä seuraamalla tehdä rahaa, mutta jos sä yhdistät tai johonkin muuhun, sanotaan nyt vaikka näihin liukuviin keskiarvoihin, mitä sä tykkäät käyttää, että siinä vaiheessa, kun liukuvat keskiarvot on jo kertoneet trendisuunnan vaihdoksesta, niin MACD voi vahvistaa sen sulle ennemmin kuin se, että se kertoisi sulle ylipäätään sitä trendin muutoksesta. Joo, tosiaankin tässä tarvii jonkun filterin, jolla ikään kuin filteröidään noita signaaleja tuolta pois ja yhdistettynä johonkin toiseen indikaattoriin. Tästä voi tulla niin kuin, käyttökelpoinen strategia, mutta niin kuin tässä näkee, niin yksinään tämä ei niin kuin strategiana toimi ja antaa vähän niin kuin liikaakin signaaleita molempiin suuntiin. Et siinä mielessä tämä on aika loogistakin, että jos löytyisi tämmöinen joku yksittäinen indikaattori, joka olisi niin kuin helppo rahantekokone, niin totta kai tämmöiset niin kuin algoritmit ja muut koneet vois käyttää tämmöistä, jos tämä olisi näin helppoa, että niin kuin ei löydy mitään semmoista niin kuin graalin maljaa, että käytetään vaan tämmöistä yksittäistä indikaattoria ja se takoo varmasti koko ajan tuottoa tuolla markkinalla, että muutenhan kaikki tekisi niin, jos tämmöinen löytyy. Sitten kaikkien tämmöisten indikaattorien suhteen täytyy kehittää jollain tavalla se oma strategia, jossa käytetään useampaa indikaattoria, jotka tietyllä tavalla filteröi sitä omaa tekemistä, jolloin sieltä löytyy sitten niitä paremman todennäköisyyden paikkoja. Ja itse en hirveästi käytä tosiaankaan näitä indikaattoreita, vaan mun treidaaminen perustuu enemmän siihen trendin tunnistamiseen ja sitten näihin kynttiläkuvioihin, jotka taas kertoo sitä ostajien ja myyjien sen hetkisestä ikään kuin reaaliaikaisesta
osto- tai myyntipaineesta tuolla markkinalla. Että itse olen kokenut, että sillä tavalla mä parannan ennemminkin todennäköisyyksiä onnistua tuolla markkinalla, kun et lisää tämmöisiä yleisesti tunnettuja ja käytettyjä indikaattoreita tuonne niin kuin graafien oheen. Ja oli se mikä tahansa teknisen analyysin indikaattori, niin totta kai pitää ottaa huomioon se, että eihän nämä ole ihan niin yksinkertaisia kuin mitä ehkä annetaan ymmärtää. Että sulla annetaan joku tämmöinen taikakaava, että no niin, että nyt tässä ostetaan, tässä myydään, mutta loppujen lopuksi jokainen tilanne on täysin eri. Markkinoilla saattaa olla jotain makrotekijöitä, jotka vaikuttaa asiaan. Ylipäätään se indikaattori voi olla siinä tietyn tyyppisessä tilanteessa jollain tapaa rikki, että se ei toimi, niin se on ennemminkin tavallaan taiteen laji kuin tieteen laji, että sä voisit suoraan vaan jostain statistiikasta katsoa, että okei, tässä mennään sisään ja tuossa mennään ulos, kun tämä ehkä ennemmin vaatii semmoista harjoittelua ja ajan käyttöä ennen kaikkea siihen, että sä tunnet, millä markkinoilla sä pelaat. Kyllä. Tässä kun on käyttänyt ensin satoja ja sitten tuhansia tunteja näiden graafien tuijotteluun, niin alkaa pikkuhiljaa oppimaan pikkasen, että kuinka sitä hintaliikettä luetaan. Ja se ei ole niin yksinkertaista kuin että isketään sen pari indikaattoria, vaan että graafeihin kiinni ja sen jälkeen ollaan valmiita treidaamaan voitollisesti. Että valitettavasti tämä ei ole näin helppoa, mutta jos haluaa kehitellä tämmöisiä omia strategioita, niin tosiaankin löytyy hyviä työkaluja. Ja tuo TradingView on siinä mielessä mielenkiintoinen, että pystyy testailemaan, että jos sulla on mielessä joku tämmöinen strategia tai eri indikaattoreiden yhdistelmä, niin voi oikeasti kokeilla, että miten se olisi historiassa toiminut, että kannattaako ikään kuin sen kehittelyä jatkaa, niin voi testailla tuolla ilmaisen palvelunkin puolella. Ja sitten taas salkkujen pari. Ja tässä nyt tosiaan oli vähän näitä pääsiäispäiviä välissä. Suomessa ei tainnut pörssit ollakaan auki perjantaina ja maanantaina, mutta Jenkeissähän oltiin eilen auki. Teikö sä mitään peliliikkeitä salkun puolella nyt tässä viime jaksoon nähden? No yhden rivin on lisännyt viime jakson jälkeen tuonne salkkuun. Eli tosiaankin kun lähtökohtaisesti se mun näkemys ton SP5 suhteen on vielä positiivinen, niin on ottanut yhden tuommoisen viputuotteen, longituotteen tuonne salkkuun. Ja tosiaankin kun puhun siitä tasosta, että minkä yläpuolella haluan olla longina, niin tuo 4280 on se taso, jossa suurin piirtein toi viputuote, mikä tuolla salkussa on, niin menee sitten knokkiin, eli erääntyy arvottomana. Eli siinä tuotteessa on tosiaan kiinni tuommoinen 2% verran tuosta salkusta. Eli tosiaankin aika pieniä panoksia, mutta jos markkina kääntyy ylöspäin, niin se tuottaa sitten aika nopeasti kanssa muutaman prosentin, jos mennään ylöspäin 100 pistettä tuolla SP5 puolella. Mutta yhteenvetona voisi sanoa, että tämmöinen niinku pikkasen longipainotteinen salkku tällä hetkellä, kuten viimeksi sanoin, että pikkasen vaikea lukea tällä hetkellä markkinan seuraavaa suuntaa. Ei tarvitse olla silloin isoja panoksia kiinni, vaan odottelee sitä hetkeä, kun markkina näyttää niin kuin helpommalta lukea ja on todennäköisempää olla oikeassa niin kuin suunnan suhteen, mutta uskon, että on mahdollisuus kääntyä vielä ylöspäin, niin pidetään kuitenkin pientä longipainoa tuossa salkussa tällä hetkellä. Ja sullakaan hirveästi taida olla liikkeitä tehtynä tässä viimeisen viikon aikana tuolla. Joo, ei siellä ole tapahtunut yhtään mitään, eli silloin kun oltiin joku kuukausi pari sitten 200 liukuvan alapuolella, silloinhan mulla oli käteistä paljon ja mulla olisi pientä sorttituotottakin mukana. Ja sen jälkeen sitten kun tultiinkin sen 200 liukuvan päälle, niin silloinhan käänsin takkia ja olinkin sitten taas, että jee, nyt mennään taas loputtoman nousun siivittämänä katosta läpi. Näin ei tietenkään käynyt, koska nyt tultiinkin taas 200 liukuvan alle ja nyt taas on päässyt kääntämään takkia, eli on taas enemmän sitten niin kuin negatiivisemmalla puolella kuin positiivisemmalla puolella, ja siitä syystä mä en ole lähettänyt käteistä vielä töihin, koska mieluummin haluaisi, että se selkeä suunta löytyisi. Niin kuin sä just sanoit tässä, niin tämä on vähän hankala tällä hetkellä oikein niin kuin osoittaa sormella, että kumpaan suuntaan tämä menee. Mitä jos tämä vaikka sahaa seuraavan vuoden tässä edes takaisin? No, sitten se sahaa, mutta mä mieluummin odotan parempaa paikkaa kuin se, että heittäisi puolisokkona, varsinkin kun yrittää tehdä tämmöistä aktiivisempaa kaupankäyntiä. Totta kai sitten jos heittäisi vain indeksi, niin sitä voisi unohtaa vaan kaiken, mutta nyt tässä kun pyrkii tekemään ylituottoa, niin tämä on hankala markkina. Toivottavasti ensi viikolla sitten taas hinta olisi liikkunut jompaan kumpaan suuntaan edes vahvasti, niin tiedettäisiin vähän enemmän siitä, että mihin tässä mahdollisesti kannattaisi suunnata rahoja. Joo, toivottavasti ensi viikolla ollaan viisaampia. Ei kai siis sen kummempaa. Samat vanhat tutut jutut taas, eli pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, jos et saa sitä vielä tehnyt. Kommentoi jotain. Te tiedätte, me nähdään ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Hyviä treidejä. Moro!